Olemme tällä hetkellä vinksin vonksin markkinassa mielestäni. Se tarkoittaa, että huonot uutiset ovat oikeasti huonoja, mutta hyvätkään uutiset eivät välttämättä ole oikeasti hyviä uutisia osakkeille. Selitetään tätä konseptia mutkan kautta läpi käymällä läpi aiempaa markkinaympäristöä. Esittelin syksyllä 2020 vartissa konseptin ylösalaisen markkina. Se tarkoitti siinä markkinatilanteessa, että huonot talousuutiset olivat oikeasti hyviä, koska nehän tarkoitti lisää elvytystä sekä keskuspankkien että valtioiden suunnalta. Konkarisijoittaja Stanley Druckenmillerkin on tokaissut, että paras markkinaympäristö sijoittajille on kituleas talouskasvu, jota Fed yrittää saada käynnistymään kaikin keinoin. Sellainen tilanne vallitsi yli 10 vuotta finanssikriisin jälkeen. Elvytys tukee osakkeita, koska se paisuttaa likviditeettiä markkinalla ja samalla valtion elvytys tukee tuloksia talouden puolella. Kuten sanotaan, kun valtio kaataa rahaa, laita ämpäri alle. Julkinen elvytys ruokkii suoraan taloudellista aktiviteettia. Samalla elvyttäessä raha päätyy lopulta ihmisten ja yritysten tileille, mikä lisää entisestään kulutusta ja investointeja. Tällainen yleiskuva hahmottaminen tarkoittaa raakaa yleistämistä, mutta samalla yksinkertaistaminen voi tuoda oleellisia oivalluksia markkinasta. Mielestäni ylösalaisen markkina oli aikanaan todella mieltä avartava konsepti, ja se rohkaisi ostamaan koronakriisissä osakkeita halvalla huolimatta uhkakuvista. Esittelin silloin tätä pseudonymi Jesse Livermoren kirjoittamaa tutkimusta aiheesta. Se on noin sivunen, ehkä vähän raskas lukea monelle, mutta suosittelen ehdottomasti avaa tosi hyvin osakemarkkinan toimintaan laita linkin siihen vanhan tutkimuksen kuvauksen alle. Tämä ylösalaisen markkina meni käytännössä rikki syksyllä 2021, kun inflaatio ryöpsähti käsistä. Se pakotti keskuspankit reagoimaan siihen aggressiivisesti. Tehokkain keino jäädyttää taloutta on rahapolitiikan kiristäminen, esimerkiksi korkoja nostamalla ja julkisten menojen hillitseminen. Nämä molemmat keinot ovat luonnollisesti haitallisia osakkeille, kuten sijoittajat ovat nahoissaan tunteneet. Siinä missä keskuspankit ovat lähes kaikkialla maailmassa kiristäneet rahapolitiikkaa, valtiot eivät ole samalla tavalla kuronneet vai umpeen, Tähän saamattomuuteen on tietysti energiakriisi tarjonnut erinomaisen syyn. Silti, verrattuna koronakriisin aikaiseen megaelvytykseen, on nykytilanne kirjaampi, kuten tästä IMFn kehittyneiden talouksen alijäämä näkee. Jos talousuutiset ovat huonoja, eli ne viittaa taloudellisen aktiviteetin supistumiseen, se vahvistaa riskiä alkavasta taantumasta. Toistaiseksihan talousdata on ollut odotuksia parempaa, mutta silti useat indikaattorit teollisuudesta kulutukseen viittaa maailmalla ainakin talouden jäähtymiseen hurmoksen jälkeen. Ja kuten viime videolla toin esiin, maailman suurimman omaisuusluokan eli kiinteistön sulaminen voi tehdä arvaamattoman syvän loven talouteen. Heikko data voi pysäyttää koronnostot, mutta inflaatiokokemuksesta näpeilleen saaneet keskuspankit eivät välttämättä ole kovin innokkaita heti käynnistämään puravia tukitoimia markkinalla, kuten kävi 2020. Ne tiedostavat elävästi 70-luvun virheet, kun riehuva inflaatio karkasi aina uudelleen käsistä keskuspankkien höllentäessä nopeasti otettaa. Sen lisäksi nyt pullonkaulat esimerkiksi aliinvestoidulla energiasektorilla ja kireällä työmarkkina voivat tulla talouden elpyössä itse asiassa nopeammin vastaan. Mainittakoon, että rahaolojen kirjoitta mittava Bloomberg-indikaattori kääntyi Yhdysvalloissa positiiviseksi viime aikoina, mikä vaikeuttaa myös keskuspankin inflaation kamppausta. Jos taas talousdata, kuten esimerkiksi työllisyysdata Yhdysvalloissa, on liian vahvaa, se ruokkii inflaatiota, mikä pakottaa keskuspankit jatkamaan kiristystoimiaan. Yleensä ottaen osakkeiden ostaminen täystyöllisyyden aikaan ei ole ollut se paras ajatus, mutta tällä kertaa voi olla toisin. Asiat ovat siis sijoittajan vinkkelistä mullin malli. Talostilanne on nyt vähän kuin lämpötila hiihteellä. Hiihtäessä on liian kuuma ja hiki, mutta heti kun pysähtyy tulee kylmä. Ja talouden pitäisi lähes pysähtyä inflaation taittamiseksi, vaikka ei se hyvältä tunnu. Taantumat eivät ole osakkeille aina katastrofi, voi hyvin olla, että markkina pohjasi syksyllä ennakoiden ihan oikein talouden jäähtyvän hyvässä järjestyksessä ja sen jälkeen jatkavan ryhdikkäässä kasvussa. Samalla inflaatio jäähtyy pullonkaulojen ratketessa ja korot laskevat. Tämä niin kutsuttu pehmeä laskun skenaario on mielestäni parantanut todennäköisyyksiä viimeaikaisen datan valossa ja monilla runnelluilla sektoreilla, kuten teknologia, sijoittaja palkitaan muhkeasti, jos se toteutuu. Mutta tiesin, ne on mutkikas. Silti ainakin omaan makuuni tämä kuvailemani... Vinksin vonksin markkina illustroi parhaiten vinkkelistä nyt. Asiat voi kääntyä parhain päin, mutta samalla enemmistö sekä hyvistä että huonoista uutisista tuo vastatuulta osakkeille. Viime aikoin vihertelyn keskellä tämä riski kannattaa pitää mielessä. Yksi keino pörssille vahvistaa resistenssiään tälle kehitykselle olisi laskea, ja jossain vaiheessa arvostustasot huomioisi tämän paineen. En ole ihan varma, onko nykytaso vielä ihan sellainen, kun monet yhtiöt heiluu kaikkien aikojen huipussaan ja indeksit ovat korjaantuneet syksyn pohjista reippaasti ja yksittäisosakkeissa ollaan nähty suorastaan raivokkaitakin ralleja. Olisi mielenkiintoista kuulla sinun hyvä katsoja ajatuksia tästä Vinksin markkinasta ja muutenkin mietteitä pörssin nykytilasta. Keskustellaan sitä mielellään joko tässä kommenttiosiossa alla tai vaikka Indresin sijoitusfoorumilla. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.